Mä olen Hanna Turunen ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Tämän viikon uutistudio mä toinkin tänne Sotkamoon. Ja vaikkei taivaalta vielä lunta tulekaan, niin me ollaan täällä saatu kymmenien tuhansien kuutioiden lumimassoja jo maahan, säilöttyy lunta. Eli hiihtokausihan on todella super pitkä täällä. Mutta katsotaan, mitä nyt viikon aikana on tapahtunut mielenkiintoisissa metsäalan, kuljetusalan ja maansiirtoalan uutisissa. Eli me päästään muun muassa katsomaan jättimäistä energiapuuterminaalia Askolaan, vierailemaan puunkorjuun näytökseen Miehikkälään, varaosamyymälään Poriin, automuseoon Viroon, suuntaporan työmaalle Kuopioon ja Finbuild-messuille Helsinkiin. Eli luvassa on tosi tosi mielenkiintoista ja vauhdikasta menoa taas uutisten parissa. Siirryin tänne Sotkamon asemalle pitämään uutistudiota ja täällä on läjäpäin puita oottelemassa tosiaan kyytiä, junakyytiä eteenpäin. Aloitellaan metsäalan uutisia sitten täällä laajalla energiapaketilla ja mennään ekana kurkkaamaan terminaalin Askolan kulmille, että miten siellä on varauduttu talven tuloa. Kelit alkaa pikkuhiljaa viilenemään ja metsäenergiaa tullaan tarvitteen tänä vuonna varmasti paljon. Me saavuttiin Askolan Vahijärven terminaalin kattoon. Mikä täällä on tilanne, niin energiapuun suhteen. Morje, Reijo. Terve. Te olette varautunut hyvin alkavaan sesonkiin. No joo, elokuun alussa ruvettiin terminaalia täyttämään ja hakettelemaan vähän. Ja kyllähän me viime talvesta opittiin, että sen verran me remonttia tehtiin 25-30 asteen pakkasessa, että se ei ainakaan ensi talven toistu meille. Että sitten kylmillä päivillä ajetaan täältä terminaalista, että meillä on terminaalit on pinnat on nyt hyvällä asteella, niin kuin taustasta näkee, ja lähes kaikki terminaalit alkaa pikkuhiljaa olemaan täys. Että kyllä melkoinen määrä on asfaltilla haketta nyt tällä hetkellä. Ja tässä tosiaan, kun ollaan tässä Vahijärvellä yhdessä pääterminaalissa, niin vaikka tässä on turistin silmään, voi sanoa ihan valtavasti hakettaa puuta, niin tässä ei ole kaikki materiaali, millä on talveen varauduttu. Ei, täällä varmaan olisiko Vahijärven terminaali edustaa sellaista ehkä 15% meidän varastojakeista, että tietysti valtaosa on teitten varsilla tuolla peiton alla odottaa haketuksia, mutta onhan tässä sellainen varmuusvarasto, että aika hyvillä mielillä voi illalla nukkumaan mennä. Se on hyvä tieto ihan kaikille. Ja kuinka sitten hakevuori, niin tämä Askola Porvoon seutu on teidän kotiseutuun, mutta tehän operoitte energiapuuta ja haketta niin hyvin laajasti ympäri Suomen maata. No joo, ei nyt voi ympäri Suomen maata sanoa, mutta että kyllähän Savohan on nyt uutena alueena, että Juvalle tekastiin terminaali ja valmistui tuossa viikko pari sitten ja siellä on myös täytöt menossa nyt sitten, että on vähän jakeita siellä sun täällä maassa, niin voidaan rauhallisin mielin ottaa talvi vastaan. Ja sitten hakkurit on tietenkin tällä hetkellä, niin onko kaikki töissä? No hakkurit käytännössä huomenna aamuna taisi tänään tulla viimeinen lähteä sitten huolosta, tuli lomilta kaveri pitkiltä kesälomilta ja tasoittumisvapailta tuli töihin, että taitaa huomisesta lähtien sitten koko lailla olla, että eihän nyt ihan täysillä mennä, mutta 4 päivästä viikkoon niin pysyy poikien tunnit ja vireystila koholla. Ja kaikki hakkurit pitää ajaa sisään, että seisokki ei tee niille hyvää, että kesä seistää 3-4 kuukautta, niin niitä pitää pikkuhiljaa rupea lämmittelemään, että sitten ne on iskussa, kun tulee, on tosi edessä. Viime viikolla poikettiin tuon Lahden kupees kattoos hakevuoren metsäkoneita töissä, niin toi puuhankinta ja korjuu, niin se on kasvanut tähän merkittävään rooliin tämän hakkeen toimituksen rinnalle. No joo, kyllähän ne ollaan sitäkin vähän ylösajettu ja nyt on uusiakin koneita vähän tullut tälle. Yksi uusi Ponssen motoketju tuli ja vähän käytettyjä motojakin ollaan sitten lisätty, että pikkuhiljaa ollaan sitäkin vahvistettu. Ja sitten te olette investoinut myös uuteen halliin, mikä on tuolla nousemassa, että kalusto pysyy varmasti iskus jatkoskin. No joo, ehkä vanhassa hallissa ehkä tila oli riittänyt, mutta katto oli vähän matalalla, niin nyt tulee sellaiset
1400 uudet toimitilat siihen, niin on helppo. Ja tulee hallinnosturit ja muut, niin on se korjaaminen vähän helpompaa ja ehkä vähän nykyaikaisemmat tilat vielä. Ja katto on todella korkealla. Eli siellä mahtuu tekemään. Ja Hakevuori tekee esimerkillistä työtä tämän kotimaisen energian eteen. Ja sanotaanko huoltovarmuuden, mitä tekee koko metsähakeala tällä hetkellä, niin millä mielin tulevaan kauteen? Se varmaan tiedetään, että kiire on, mutta tämän hetken energiapolitiikkaa, niin millä mielellä kattelet? No sähkökattiloitahan on tullut energialaitosten pihoihin, että ne ottaa tietysti omansa, mutta kyllähän sen sitten, kun me pakkasille mennään tosi pakkasiin, niin kyllähän se yleensä sähköhinta nousee, niin kyllä se varmaan sitten tällä kotimaisella, valtaosa tällä kotimaisella bioenergialla sitten kuitenkin lämmöstä tehdään. Ja se on ihan oikein, koska tätä meillä metsissä riittää, että risua on Suomen niemi täynnä. Kyllä sitä on. Hyvä, kiitos Reijo. Kiitos. Energia-alalla on hyvä veto päälle ja uuteen kalustoon investoidaan. Tällä viikolla Maaningalla otettiin käyttöön uusi upea autohakkuri, mitä kävimme tietenkin ihailemassa. Saavuttiin Maaningalle Rotary Oy:lle ja täällä maatalon pihalla niin Roope istuu tyytyväisenä niin uuden autohakkurin niin kapteenin penkillä. Morjens! Morjens! Te olette tehneet investoinnin taas niin energia toimitusvarmuuteen. Joo. Lähdettiin varmistelemaan ensi kautta ja tulevia kausia tässä, että 2012 tuli viimeinen Jens-hakkuri ja ne rupeaa olemaan aikakautensa päässä, niin pitäisi vähän uudistaa kalustoa, että saadaan toimitusvarmuutta tappia. Ja Rotaryllä on jo pitkä historia haketuksessa. Joo, 2000-luvun alusta aloitettiin, että reilu 20 vuotta tässä on painettu. Eli koko vuosituhannen tehty haketta? Kyllä, kokonainen. Mitä sitten tänä päivänä, minkämoisella kalustolla te menette tämän uuden Jensin lisäksi? Meillä on tuo vanha Jensi tuossa ja sitten on Bruksin tonni kutonen ollut nyt 3 vuotta töissä. Kenellekäs haketta näillä alueilla toimitetaan? No meillä on yksityisiä lämpöyrittäjiä tässä ja sitten Kuopio Energiaa ja Savon Voiman laitoksia ja Olvi Iisalmessa. Että olukki tehdään niin teidän tuottamalla lämmöllä? Kyllä. Ja Santula, miten tämän? Ainakin meidän toimesta, niin meidän puulla. No se on kyllä sitten todella niin hyvää urakointia, kun sitäkin saadaan hakkea. Kyllä, mieluummin Santulla anna sitä jäähytellä. Ja loppuviikosta. Kotimaista. Niin hake kuin lopputuotekin. niin. Mutta pääasiassa kumminkin sitten, niin kuin siellä Olvillakin, niin lämpöenergiaa tuotetaan. Kyllä, kotimaisella puulla ne tehdään siellä. Ja sitten tämä uusi Jentsi, niin koska teillä lähti ajatus investointiin? Tämä tuli juhannuksen jälkeisellä viikolla, että Humalaisen Jukka otti yhteyttä. Olin pohjoisessa Lohtossa soutamassa ja Jukka soitteli, että nyt olisi teille Kämpänen Kampen Ruotsissa saatavilla siellä, että oli asiakkaalle jäänyt Kampen hyllyä siellä, niin että lähettekö katsomaan. Ja seuraavalla viikolla oltiin Kööpenhaminassa veli Teemu ja Jukan kanssa menossa Keski-Ruotsiin katsomaan tätä Kampetta. Eli lohivavat nippuun ja niin Ruotsin maalle. Tuliko kalaa? No ei sillä reissulla tullut, mutta ei sitä joka kerta. Mutta Jentsi tuli. Jentsikaupat tuli. Jotain sattui, jäi haaviin silti. niin. Mutta sehän osui sitä aika hyvin tähän lämmityskaudelle, että sai heti koko paketin. No joo, se sattui silleen oikeastaan hyvästi, että siitä oli puhetta ollut tässä, että niin on vähän pelon sekaisin tunteen tuon vanhan koneen kanssa lähtee tulevalle kaavalle. Ja oli, että vuodella varmaan nyt ainakin aikaistu tämä hankinta nyt, mutta se sattui niin kuin nappi ja saatiin sellainen, niin kuin mitä haettiin, että haluttiin tämä, että tämä Volvon tekniikalla ja sitten, että saadaan tämä voimalinja niin kuin täysillä voimilla tuonne perälle asti. Että niin kuin se Volvon voima saadaan käytettyä tuolle hakkurille hyväksi. Joo, eli tosiaan se tulee sitten 750 padasta ilmeisesti täytenä tehona peräasti. Kyllä. Ja sitten tuo 583 Jentsi, niin sehän on jo iso volyymin kone. No joo, ja sitten kun se on hydraulisella heittimellä vielä nyt, niin saadaan tuo sitten kapasiteetti siitä, ja sitten tällä uudella rummulla, että se on T1-rumpu terotettavilla terillä, niin sillä saadaan hienoainesia kappalepartikkelikokkoa saadaan niin kuin isommaksi sille, että mitä lämpölaitokset hakee, että se on hakee huokosta ja ilmavaa, niin saadaan happi menemään palavasta materiaalista läpi. Ja sitten täällä tosiaan istutaan, niin haketuspenkissä, jotta ei tarvitse kuin kääntää tuosta ja lähteä hommiin, niin tämä on aika mukava työpaikka. Kyllä, näillä nahkajakkarilla on mukava istua. Ja ilman vain hytti istua täällä, että on ilmatillaan hyvästi istua, niin ei ole pääkatossa heti. Ja turvallista ja
omalla lailla terveellistäkin, kun ei tarvitse ulkona nosturiohjaamassa hyppiä, mutta toki niillekin versioille on paikkaansa. Kyllä, kyllä. Kaikki tykkää. Kuka mistäkin sitten. Kuka nyt sitten tässä rupeaa ilmat viileneen aika vauhdilla, niin tässä tämä Jentsi ja muut teidän koneet, niin se tietää, että siellä mennään putkipunaisen. Joo, kyllä se oikeastaan tästä on niin kuin lähdetty tämän vuorotyössä alla, ja nyt jo sanotaan, että se varmaan pääsi ja sitä sitten katkee. Että yhtenä nauhana mennään tässä, että yksi kone menee niin kuin koko ajan niin kuin kahdessa vuorossa, ja katsotaan talven päälle, varmaan täytyy toinenkin heittää sitten vuorotyölle. Teillä on hyvä porukka kuskeja, niin siellä tapahtuu. Joo, meillä on hyvä porukka ollut ja se on tiivistynyt tähän, että on semmoinen napakka nuorekas porukka tässä. Niin. Ja teillä on sitten hakkeen kuljetuskin aika pitkälle omissa käsissä. Joo, kolmella omalla puolikkaalla ajetaan haketta ja sitten on yksi aliurakoitsijayhtiö, mistä on sitten muutama auto sitten lisää sieltä tarvittaessa. Eli pysyy padat lämpöisenä. Kyllä, kyllä. Ja terminaalin kautta, että meillä on kolme terminaalia. Mistä mennään, että sillä on omat pyöräkoneterminaaleista, minkä kautta saadaan sitten koko ajan menemään tavarat. Ja sitten kun hakehommissa ei ole riittävästi arkipäiviä viikonloppuihin ajankulua, niin teillä on maanviljelyäkin tässä edelleen vahva. Joo, maantila on silleensä hyvä ollut, että saa sitten jaettua näille pojille, että kun sanotaan, että tämä työporukka, mikä niissä on kaikki niin kuin maatilan poikia ja tykkävät tehdä maatilan töitä, niin sitä on järjestetty sille, että kesäaikaista työtä saa, että meillä on ruiskutusurakointia ja kylvourakointia, säilöryhän korjuuta, puintia ja tehdään aika reilulla pita-alalla, että ruiskutuksia varmaan 1 000 hehtaaria, kylvöön 400-500 hehtaaria ja puintiakin taittaa tulla se reilu 400 hehtaaria. Ja ne tukee aika hyvin toisiansa tuo hakehomma. No sitten on sille, että siinä hakehommalle on sitä vastapainoa sille, että se ei ole. Ja pojat tykkään tehdä, että isoja uusia koneita, millä painaa mennä tuolla peilolla sitten, niin ne kyllä niin kuin hullu puurosta sieltä, että saa mielenravintoa sieltä sitten. Ja onhan tämä esimerkillistä toimintaa, kun tuotetaan kotimaista puhdasta metsäenergiaa ja kotimaista puhdasta ruokaa, niin tässä on kyllä muitakin arvoja kuin pelkkä bisnes. Kyllä, kyllä, kyllä. Kalja ja maitto. Joo, kaikkea niitä. Ja muuten sun selän takana lähti hanhet ilmaan tuossa pellolta, niin tuo taitaa olla se merkki, kun noi aloitti muuttolennon, että niin nyt pitää laittaa Jentsi tuulille, että kohta on kylmä. Joo, putki punaiseksi. Hyvä, kiitos Robe. Kiitti. Huomio, huomio. Nyt te olisi töitä tarjolla uudella maalla autohakkurin kuljettajalle. Eli JR Hake ja Kuljetus Oy, vuonna 2010 perustettu yritys, keskittyy puun haketukseen, murskaukseen ja kuljetukseen. Ja heillä on kuljettajien käytössä laadukas kalusto ja porukka henki hyvä, joten energiajakeita syntyy suurella volyymillä. Nyt palvelukseen haetaankin osaavaa autohakkurin kuljettajaa, joka saa käyttöönsä asiallisen Jent Sisu autohakkurin, millä liikutaan pääasiassa metsäkasoilla, mutta myös terminaaleissa Uudenmaan alueella. Jos sinulla on motivaatio kohdallaan ja intoa itsenäiseen työhön, niin otappa yhteys Jouni Ronimukseen puhelin 0400 760 690 tai laita mailia jouni@puunmurskaus.fi. Kannattaa ehdottomasti hakea mukaan JR Hake ja Kuljetuksen huippuhyvään porukkaan. Pendinpaja tunnetaan energiapuukouristaan ja monista muista innovatiivisista tuotteistaan puun käsittelyyn. Yritys täytti tänä vuonna 60 vuotta, mikä on aikamoinen saavutus Naarvan porukalta ja todellakin aplodien paikka. Käydään katsomassa, millä mielellä Pendinpajalla katsellaan eteenpäin seuraaville vuosikymmenille. Pentinpaja valmistaa Joensuus metsäalan laitteita ja täällä on Häikiön veljekset tuotannossa, niin Janne, teillä on juhlavuosi. 60 vuotta kyllä. Isä perusti autokorjaamo vuonna 64. Se on huima historia. On se. Siihen on mahtunut joku määrä keksintöjäkin matkalle. On monenlaista protoja, ei kaikkia muistakaan. Ja lisää tulee. Kyllä, koko ajan täytyy olla tulossa uutta. Janne täyttää 60. Niin, minä täytän 60. Niin, että se on niinku tupla vuosi, että niin. Sä täytät ja Pentinpaja, niin 60. Niin molemmat elossa. Niin on, ja vahvasti. Tuo niin, mitäs Mikko, niin mistä Pentinpajan tarina alkoi? No, sieltä se alkoi, kun Naarvaan tuli sähköt. Ja periaatteessa me lähdettiin pois sieltä, kun ne ei enää riittänyt. Joo. Ja meillä tuli sinne CNC-koneita ja itse asiassa koneita isoja, niin ei enää pääsulakkeet kestänyt ja ne
ilmoitti, että ei sinne uusia kaapeleita vedä. Ja periaatteessa sekin oli yksi syy, että lähdettiin siltä Naarvasta pois. Ja kulkuyhteydet hankalat sinne. Niin. Ja työmiehet Ilomantsissa, niin sinne oli kätevä siirtyä. Eli teillä on tänä päivänä Ilomantsissa sitten hitsausta ja muuta, ja sitten kokoonpano on tässä Joensuussa? Kyllä, loppukokoonpano on täällä Joensuussa ja pääkonttori. Hitsaus ja koneistus on siellä matkan päässä, niin ei pöly pääse tänne loppukokoonpanoon. Se on siistiä homma. Mikä se oli aikanaan, niin koska on ensimmäinen Naarva-koura valmistettu, minkälainen se oli? Se on varmaan 93. Niin se taisi olla. Koska se oli se ensimmäinen varaosan kivi, niin siltä paljon. Niin, no joo. Eli 93 tuli eka Naarva, ja niin. Onko kukaan laskenut montako Naarvaa maailmalle sen jälkeen lähtenyt? No nyt ei kyllä. Just tuota joku vajaa 5000. Jos ajattelee, että pelkkää S23 sykeharvesterilta on 11 vuotta, niin tehty kohta 1000 kappaletta. Joo. Ja sitten muuta, niin eiköhän niitä ala olla. Niin. 5000 hujakossa. Niin. Kuinka sitten, Janne, tänä päivänä niin teillä on laaja tuotevalikoima, niin mitkä on sellaiset pääkategoriat, mitä te valmistatte? No tietysti ne sykeharvesteri S23 ja erikoisesti se C-malli sahalla. Ja ne on suosituimpia, mutta nyt mennään energiakoorikin. Tässä lähdössä Espanjaan K24 kaatopää, eli tämmöiset kevyet ja nopeilla kiljotimilla varustetut ajokone- ja traktorimallit tänne kaupaksi. Voisi mennä enemmänkin. Ja sitten siellä on kourien lisäksi, niin siellä on klapintekokonetta. Joo. Ja kaikkea muuta perkauskonetta. Ison pilkkurin myynti, sitä on jo lähtenyt vientiinkin pikkuhiljaa. Ranska on muutama, Hollannissa on jo. Sillä tavalla, että sitä ollaan kehitetty lisää koko ajan. Eli Naarvan kylältä on niin kasvettu aikamoin globaaliksi toimijaksi. Kyllä, kun vientimaita on yli 40. Joo, joo, se on hieno saavutus. No, joihinkin maihin on mennyt vain muutama nyt. Lasketaan jokainen maa. Kuinka tällä hetkellä, kun ollaan täällä Joensuun loppukokoonpanossa, niin minkämoisin mielillä katselette tuotantoa, miltä näyttää? No nyt ollaan sitäkin kehittämässä, tuotanohjausjärjestelmä sisäajo on käynnissä. Ja siellä just kun me nyt sulatettiin Nyfiro, yhdistyttiin toiseen samankokoisen yrityksen, niin sitä kautta on pystytty sitten kehittämään näitäkin tuotannonohjausta ja muita, että ihan näyttää hyvältä se kehitys. Ja kauppa on käynyt niin, että tuossa on nytkin ihan sarjana tulee punaista Naarvaa. No onneksi on koko ajan ollut töitä, mutta tämä vuosi on kyllä hiljaisempi kuin aikaisemmin. Mutta ensi vuonna vauhti kiihtyy. Toivottavasti. Sovitaan. Niin. Mm. Kuinka sitten Mikko, niin nyt tosiaan täällä Joensuus tavaraa valmistuu, niin ensi viikolla Helsingissä. Joo. Maatalouskonemessut, niin löytyykö Naarva sieltä? Kyllä, ja minä löydyn kanssa sieltä, että sinne se on lähettävä. Mitäs kaikkea te olette Helsingin messulle tuomassa? Pilkikoneet ja energiapukoorit ja sykeharvestereita monta mallia. Ei meillä siellä hirveän iso osasto ole, mutta yritetään sovitella sinne. Ja sitten sinne voi lähteä katsomaan tosiaan näitä huippuvehkeitä, puunkorjuusia ja käsittelyä. Ja Naarvan tarina on niin mielenkiintoinen, että sekin kannattaa tulla sinne kahvikupin kanssa kuuntelemaan. Että jos on aikaa jutella, niin voi tulla teidän kanssa muistelemaan menneitä ja suunnittelemaan tulevia. Kyllä, tervetuloa vanhat asiakkaat ja uudet asiakkaat. Voidaan keskustella historiaa ja tulevaisuutta. Se on ihan oikein. Ensi viikolla Helsingissä ei muuta kuin onnittelut Häikiön porukalle. Niin hienosta suomalaisesta teollisesta uroteosta, mikä jatkuu. Kiitos, kiitos. Kiitos. Laania järjesti tällä viikolla korjuunäytöksen Kaakon kulmalla Miehikkälässä, mistä seuraavassa tunnelmia. Mut voidaan tästä jovasti hypätä energiapuun teema, niin Vesa voi sitten kertoa vähän Laania kuulumisia. Kiitoksia. Olen tosiaan Ovasten Vesa ja itäisen alueen puuhankintapäällikkö. Ja meidän aluehan lähtee oikeastaan täältä tuonne pohjoiseen päin ja Kajaaniin on päästy. Ja meidän organisaatiosta muuten, niin meillä on noin 70 metsäasiantuntijaa, jotka palvelee metsämyksiä lähinnä näiden energiapuukohteiden parissa. Ja alueita meillä on niin 5 kappaletta toukoon tuosta eteläisestä alueelta. Mikä tämä Laania on, niin tämä on Vapon ja Biovatin tämmöinen yhteenliittymä, reilu pari vuotta vanha firma. Pääbisneksenähän meillä on nämä harmeita kunnallisen harvennukset, sieltä korjata energiaa. Tässä on tänään esillä kaksi päätapa oikeastaan, mitä me tehdään koko kuun korjuun kiljottiineilla energiarangalla. Perinteisellä motoilla. Mitä kähtee, niin matkustamassa on totta kai sitten kaksi merkittävä tapa korjata sitä energiapuuta. Monesti aina tulee esiin, että
mihin se menee se energiapuu, mitä sillä tehdään. Niin tyypillisesti tällaisille maakuntakaupunkien lämpölaitoksille, siellä tuotetaan kaukolämpöä. Eli Mikkeli, Jyväskylä, Porvo on hyviä esimerkkejä, mihin niitä viiä. Ja sen pitemmistä puheista ei muuta kuin tervetuloa Laanion puolesta ja viettää hyvää karjunaa. Se ei muuta kuin kaikkien Laanian henkilöitä on täällä, niin olet samanlaiset puhut päällä, niin kyselkää lisää, niin yritetään sitten kertoa vastauksia sisäisiin kysymyksiin. Ollaan tänään Laanian korjuutyönäytöksessä Miehikkelässä ja haastateltuna Metsäkeskuksen Henna Höglund ja Arto Pulkkinen. Terve Henna ja Arto. Moi. Terve. Ollaan tällä hetkellä seistään tämmöisessä niin sanotusti lehtipuusekametsässä ja korjuutapana tällä hetkellä meillä motolla tehdään karsittua rankaa. Voitteko kertoa tästä kohteesta, miltä tämä teidän silmältä näyttää? Joo, tämä kohteen aika tämmöinen tyypillinen täällä Kymenlaaksossa, eli pikkasen ehkä viivästynyt hoito, mutta mitenkään pahasti myöhässä ei vielä olla. Ja energiapuukohteena oikein erinomainen. Eli täällä nyt on sitten yhtä puutavaralajia korjattu, rankapuuta korjattu, niin ei tarvitse miettiä sitten erikseen, että mikä menee kuiduksi, mikä energiaksi, vaan tämä on selkeä juttu. Ja saantohan täällä on arviolta yli 50 mottia hehtaarille, eli hyvinkin kannattava kohde on sitten jo näin niin kuin energiapuuhakkuna. Eli positiivisia puolia on tietenkin, että metsäomistajalle rupeaa jäämään jo kantorahatuloa, energiapuuhinta on nyt hyvä. Ja sitten samalla saadaan tämä metsäkuntoon, kasvukuntoon, että tässäkin nähdään, että tuo elävä latvus ei ole vielä liian kauas karannut. Eli koivullahan se olisi hyvä olla semmoinen suunnilleen puolet sitä elävää latvusta jäljellä. Niin uskoisin, että tämä kohde tästä vielä sitten saa sen elinvoiman ja järeytyminen parissa vuodessa lähtee käyntiin tässä. Eli tulevaisuuden sitten tukkipuusaantoa odotellaan. Mutta luonnonhoitohan tällä kohteella on myöskin huomioitu, eli Henna voi kertoa enemmän tuosta luonnonhoitopuolesta. Joo, huomannut, että ollaan pidetty tai olette pitänyt tällaisia luontopolkuja tässä, ja paljon on metsänomista ei ollut tosi kiinnostuneita. Mitä kaikki tässä on käyty läpi niin sanotulla luontopolulla? Ollaan kävelty niin kuin leimikkoa ympärillä ja näin. Joo, konkretiahan on aina hyvästä, ja tässä on nyt tosiaan muistutettu siitä, että metsänhoito ja luonnonhoito kulkee käsi kädessä, ja meillä on ollut tässä tämmöinen kohdekartta, eli muistilista siitä, että hyvin monia luonnonhoidon toimia etukäteen käydään siellä ennen sitä hakkuuta tai hoitotyötä läpi. Eli tälläkin kohteella niin on huomioitu tuossa lähistöllä virtaava joki ja sen suojavyöhykkeet. Sen lisäksi täällä on ollut edellisen puusukupolven varsin suuria haapoja. Sitten ne on jätetty riistatiheiköitä. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, jotka on voitu suunnitella jo etukäteen silloin, kun tässä on vielä ollut paljon puustoa, niin ne ei ole välttämättä niitä asioita, mitä se konekuski automaattisesti huomaa. Ja näähän on tavallaan sitä sen metsän ja luonnonhoidon sanottamista ja dokumentointia etukäteen sille konekuskille, jotta hän voi sitten työssään mahdollisimman hyvin onnistua. Ja ollaan käytetty sen lisäksi, että mitä täällä on jo havaittu, niin myöskin sitä luonnonhoidon muistilistaa, ja sillä on tarkoituksena kannustaa siihen keskusteluun, että jos metsänomistaja tunnistaa jo etukäteen itselleen tärkeitä paikkoja tai sellaisia, missä on toiveita sille, kuinka se hakkuu tehdään, niin sen lisäksi, mitä metsäasiantuntijan kanssa käydään läpi, niin niitä kohteita pitää ja kannattaa laittaa itselle muistiin. Olen käyttänyt esimerkkinä sitä, että jos on vaikkapa joku itselle tärkeä maisemapaikka tai vaikka joku vanha majapaikka aiemmilta vuosikymmeniltä, jonka haluaa säästää, niin se on sitä hiljaista tietoa, jota se konekuski ei pysty aavistamaan ennen kuin se sitten sanotetaan. Ja sitten se lopputulos on yhtä niin kuin kaikille hyvä ja toivotunlainen, kun ne asiat on etukäteen käyty läpi. Ja tällä kohteella on tietysti ollut hyvin helppo huomioida luonnonhoitoa myös niin, että täällä on ollut useita eri puulajeja ennen hakkuuta. Ja niin on tarkoitus olla myöskin hakkuun jälkeen. Eli täällä on ollut vaahteraa, raitaa,
pihlajaa, myöskin leppiä ja sitten tietysti koivua ja näitä kaikkia tosiaan maisemassa näkyy myöskin hakkuun jälkeen. Tänne on tehty myös tekopökkelöitä ja ne on sitten se pieni panostus siihen, että kolopesijöille entistä enemmän on tulevaisuudessa paikkoja ja sitten myöskin näissä nuorissa metsissä sitä tulevaisuuden lahopuu jatkumoa on osaltaan turvattu. Maanian korjuutyönäytökseen haastateltavana on Juho Urakointi J. Marttila Oy:ltä. Terve Juho. Terve. Onko tässä on ihan uutta laitosta, taitaa olla toinen työmaa tällä hetkellä meneillä. Kertoisitko vähän, minkälainen laitos on kyseessä? No, tässä on laitettu Nisulan 335 koura hydraulisella jatkopuomilla tällaiseen 140 kopelkoon. Ja se on varusteltu tällaiseen nuoren metsän kunnostustyömaille. Kyllä. Minkälaiset kohteet tämmöiselle koneelle ja tämmöiselle kouratyypille on hyvä? Hyvä. Onko tämä sopiva kohde nyt, kun katsotaan ympärille täällä, niin täällä näyttää olevan aika sekapuustonen ja on paljon pientä alla, mutta kuitenkin jonkin verran näyttää kerääntyvän kasojakin tähän. Joo, kyllähän tämä tehtävissä tällaisella on. Siinä oikeastaan koko puutyömaat niin mielellään jostain 8-12 metriä pitkä puusto, niin menee ihan näppärästi. Kyllä. Ollaan tänään Laanian korjuutyönäytöksessä Miehikkelässä ja haastateltavana meillä on Kai Kotola, Hakkuuhaukat Oy. Terve Kai. No morjes, morjes. Mitäs kuuluu? No eipä tässä sen kummempaa, että ihan hyvä. Ollaan tänään löydetty tällainen koivikko, lehtipuu sekametsä. Mitäs voi kohteesta kertoa? No tällainen koivikon harvennusnormi normikohde, ei tässä nyt sen ihmeempää. Joo. Mitä sä yleensä mietit, kun lähtee tällaista harventelemaan? Onko se yleensä lähteekö siitä, että on ajourasuunnittelu ja vähän puusto kautta maasto? Millä tavalla sä lähdet tämmöistä vetämään? No karttaahan sitä ensimmäisenä katsotaan ja mietitään se ajourasto ja vähän maastoa, katsotaan minkälaista se on. Ja ei siis sitten sen kummempaa, että tietysti puustoa pitää miettiä, minkälaista se on. Siitä se lähtee. Kyllä. Tässä tehdään pelkästään karsittua rankaa tällä kohteella, niin miten sä näet ne hyvät puolet karsitulla rangalla ylipäätään, kun tehdään? No, saa laskea kaikki samaa kasaa ja latva läpimitta menee ohkaseen ja siinä se on helppo tehdä. Kyllä. Miten hakkuuhaukat on toiminut tosi kauan alueella jo? Mikäs teillä on tällä hetkellä konevahvuus ja millä alueella te toimitte? Kuinka kauan olette toiminut? No, siis tämä firma Hakkuuhaukat on toiminut 2009 saakka, 15 vuotta tuli nyt täyteen tämän kuun alusta ja konemäärä on neljä ketjulla omiin ja sitten on yksi aliyrittäjä mukana tässä. 5 ketjua kaikkia. Kyllä. Mikä teillä on pääasiallinen toiminta-alue? Eteläinen tämä Kaakkois-Suomi, Kymenlaakson. Aivan. Ja hyvin on töitä piisannut. No kyllä, on ollut ihan yllin kyllin. Se on oikein hyvä. Paikalle on saapunut Pekka Jantunen, koneurakointi Jameco Oy. Mitä kuuluu, Pekka? Hyvää kuuluu ja tänne Miehikkälään ollaan saavuttu ja katsomaan vähän energiapuu korjuunäytöstä. Kyllä. Millä tavalla, mikä täällä kiinnosti eniten tulla tänne asti katsomaan? No, meitä kiinnosti sitten kyllä tämä koura tähän kaivinkoneeseen, mikä tulee kiinni. Tässä on Nisulan 335. E-energiapuukoura ja meille on tulossa itselle tämmönen samanlainen nyt sitten Hitachin 135 nokkaan ja sehän meitä tässä vähän kiinnosti, tultiin katsomaan. Kyllä. Miltä se on vaikuttanut? No näitähän aika montaa eri mallia nyt on, mitä tässä valmistetaan tähän energiapuuhun ja tässä nyt varmaan sitten enemmän tässä Nisulassa meitä tämmönen ammattimaisuus on, mikä meitä kiinnosti ja pyritään olemaan siellä koneen puikossa eikä sitten sitä remonttia niinkään tehdä, että sitä tässä on vähän niin kuin ajateltu. Myös sitten tehokkuus on tietenkin, mikä pitää tänä päivänä olla aika huipputasolla, niin
sitähän tässä haetaan. Kyllä. Koneurakointi Jameco Oy toimii Kanta-Hämeen puolella. Minkälainen konekalusto teillä on? Kuinka laaja ja miten kauan te olette toiminut? Jameco on perustettu 2000-luvulla ja nyt on sitten 24 vuotta on tullut mittariin ja meitä on kolme veljestä tässä omistajina ja me toimitaan siinä Kanta-Hämeessä ja Uudellamaalla. Pikkusen Päijät-Hämeen puolta tehdään ja niin meillä on 8 korjuuketjua tällä hetkellä ja kaivinkoneita on 2 kappaletta, mitkä on sitten metsämaan muokkauksilla ja nyt sitten talvet energiapuukorjuussa. Kyllä. Onko teillä monta eri urakanantajaa? Tällä hetkellä urakanantajia on 4 kappaletta. Okei. Onko Laania yksi niistä? Laania on yksi niistä ja nyt Laanialla on tehty noin 1,5 vuotta tässä hommaa ja niin on kyllä ihan tykätty ja niin tasannut mukavasti meidänkin työllisyyttä sitten, että energiapuuta tarvitaan. Kuulostaa erittäin hyvältä. Miltä sä näet, nyt on pitkä kesä takana ja ollaan pikkuhiljaa syksyyn siirtymässä, niin miltä näyttää tuleva syksy ja tuleva talvi? Hyvin on nyt syksyllä työtilausta ja ainakin tälleen, kun vettä ei hirveästi ole vielä tullut, niin vaikuttaa hyvältä. Ja toivotaan, että saadaan sitten hyvin käännyttyä siihen talveen, että ei jää semmoinen ikuinen syksy sitten tälle talvelle, niin sehän meitä auttaa urakoitsijapuolella sitten. Tämä on juuri näin. Viime talvihan alkoi yllättävän nopeastikin sitten päällä. Toivotaan samaa tälle talvelle, niin pysytään varmasti hyvin korjuun päällä. Nyt on ollut muutama hyvä talvi ja niihin on totuttu ja toivotaan, että jatkuu samanmoisena. Hienoa. Kiitoksia, Pekka. Kiitoksia. Otetaan tähän väliin mainostauko, minkä aikana sinun kannattaa ehdottomasti tilata ammattilehti.fi YouTube-kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Eli painaa tilaa nappia ruudusta ja saat jatkossa hyviä uutisia katsottavaksi ihan joka viikko. Tervetuloa takaisin tänne seuraan Sotkamon upeisiin maisemiin. Nyt mä otinkin polkupyörän alle, millä on kiva huristella ja katsella täällä vähän sitten reittejä. Ja näin ollen päästäänkin sujuvasti kuljetusalan uutisten pariin. Käännetään katseet Pohjois-Karjalan suuntaan, missä ProTrack Joensuu palvelee hyötyajoneuvokalustoa todella laajasti. Käydään tutustumassa tarkemmin heidän toimintaan. ProTrack hoitaa Joensuus hyötyajoneuvojen päällirakentamisen ja huoltamisen viimeisen päälle ammattitaidolla, vai mitä, Jukka? Kyllä. Teillä on tässä jo jonkinmoinen historia näissä huoltotoiminnoissa. Reilu 6 vuotta sitten alkoi tässä uusissa tiloissa toiminta ja aikaisemmin on Hammaslahdessa sitten ollut edellisellä hallilla, jotka edelleen on toiminnassa. Ja tosiaan muistan silloin aikanaan, kun tämä uusi halli perustettiin, niin se näytti siltä, että tilaa on vähintään melkein liikaa, mutta te olette jo tehnyt laajennustakin tänne. Viime keväänä tuli 12 000 neliön laajennusta lisää ja helpottiin varaston toimintaa ja samalla saattiin raippuhaltamon ja kaupan kaivattu huoltomonttukin saattiin siihen tilaan. Eli toiminta kasvaa ja laajenee ja kehittyy jatkuvasti. Koko ajan kehittää aina uusia. Tässä ollaan korjaamon puolella sun taustalla, niin siellä on nosturihuoltoa ja puutavarakärryä ja auton moottoriremonttia, niin tämä antaa hyvän kuvan siitä, että autoihin tehdään kuorma-autoihin melkein mitä vaan. On, ja sitten linja-autoja käy kanssa aika iso osa huollossa. Linja-autoihin erikoistuneita korjaamoita ei hirveän montaa Suomesta löydy. Mutta ProTrack on tänä päivänä sellainen. Kyllä, ainakin Joensuussa tehdään. Ja sitten tämän kuorma-autokaluston lisäksi, niin ettekö sitä tehnyt tänä vuonna myös rotaattorin kanssa huoltosopimuksen? Kyllä, viime kevättalvella alkoi rotaattorin kanssa
Itä-Suomen aluehuoltosopimus kattaa tuolta Etelä-Suomesta Kajaaniin asti ja Jyväskylä on sitten Keski-Suomessa toinen laite. Ja siellä on sitten laaja konevalikoima, mitä huolletaan, että siellä on Hitachin maanrakennuskoneista, Merlon kurottajia ja ties mitä. Kaikki ihan laajasta laittaa, mitä rotaattorin merkki alla toimii. Ja sitten tämän todella vahvan raskaan kaluston huollon lisäksi, niin tuossa tietenkin saa tiskiltä varaosat ja tarvikkeet, mutta te teette myös puutavara-autojen päällirakenteita. Joo, Pro-varusten nimen alla toimii päällirakennepuoli ja uusia autoja rakennetaan alusta loppuun asti. Ja niitä on ilmeisen tasaisesti tullut. Tuossa oli työn alla taas oli, taisi olla Mersuun apurunkopaketti ja sitten tuossa oli huollosti teidän joku aika sitten varustelema auto, niin niitä on mennyt ajoa ympäri Suomea. Kyllä, ihan länsirannikko-Suomeen ja pohjoisimmat taittavat Oulun korkeavalla tällä hetkellä. Ja sitten niin perävaunun puolella huoletaan kaikki ja Komen kanssa teillä taitaa olla ihan virallinen sopimus. Joo, Komen kanssa on reilu vuosi huolta sopimus. Ja nosturipuoli, niin Keslallahan on sitten Kongan konepaja myynti. Yksikkö tässä. Rievosen Petri, legendaarinen kauppias, istuu vuokralla samoissa tiloissa, mutta sitten nosturipuoli varmasti työllistää teitä täällä huollossakin asennuksessa. On, eli Keslan koneet on myyntihuoltoasennus ja samaan Palfingerin edustus on. Ja sitten muitakin merkkiä käy kyllä huollossa ja kympityksiä tehdään kanssa nostureihin. Joo, ja niitä on sitten tietenkin. Puutavaran nosturit on vahva, mutta kyllä tuossa oli kappalettavaran nosturiikin, että kaikki huoletaan. Kaikki käy. Kuinka nyt kun kohta tulee lumet ja pakkaset, varmaan voidaan ruveta laskemaan näillä seuduilla ja kohta päiviä, niin alkaaks hirveä rytinä huollossa? Kyllä se näkyy yleensä, että pakkaskausi tekee oman lisää aina. Eli se aina yllättää autoilijat se talvi. Se yllättää joka vuosi. Ja tietenkin siellä näkee sitten, että paikat rupeaa vähän pettää heikommat, mutta ne kannattaisi tulla nyt ennakkoon laittaa kuntoon, kyllä, tässä olisi vielä aikaa. Nyt on 30 rengassopimus vielä tehty, että renkkatakin saa tätä kautta. Eli pysyy tiellä, kun hakee kunnon kumittajat alle. Mutta tosiaan Joensuus, niin mahtavaa tekemistä huolto- ja päällirakennepuolella. Niin tämä on just sellaista, millä niin saadaan Suomi nousuun, kun pysyy kalustoliikkeessä. Näin se mennä. Kiitos Jukka. Kiitos. Ammattilehti kiertää syksyn aikana jokaisen Traelcon varaosa myymälän eri puolella maata. Ja tällä viikolla on esittelyvuorossa Porin toimipiste. Saavuttiin Poriin Tiiliruukin teollisuusalueelle Traelconin myymälään ja täällä on tiskillä Vesa vastassa. Morjes. Moro moro. Kuinka syksy on lähtenyt käyntiin? Ihan hienosti. Ja tosiaan täältä Traelconilta löytyy sitten varaosat ja tarvikkeet hyötyajoneuvoihin ihan laajasti. Kyllä, kyllä. Mikäs teillä on tämän Porin Traelconin historia, koska täällä on toiminta alkanut? No itse aloitin yrittäjänä omassa firmassa. 1990 se taisi oli ja 2015 tehtiin sitten Traelconin kanssa yritys liiketoimintakauppa ja siitä se on sitten jatkunut tähän päivään. Eli tosiaan Traelconin nimissä on menty sellainen 10 vuotta jo sitten. Joo, Porissa. Joo, kyllä. Ja teillä on tässä tosi hyvät tilat, että on ekanakin logistisesti viisaassa paikassa. Tässä on ympärillä suoraan teidän asiakkaitakin. Joo, kyllä. Joo, että ollaan niin kuin aika hyvä kulkuyhteyden paikas, että tästä on aika isoillakin, pitkilläkin yhdistelmillä, millä pystyy hyvin käymään. Ja tuo neste on tuossa vieressä, missä voi pitää taukoja ja näin, että paikka on ihan hyvä. Ja tästä kiinteistöstä löytyy varastotilaa ihan reippaasti, että paljonko tuolla sun selän takana teillä on täällä osia? No, jos kappalimääriä kysyt, niin vähän vaikea sanoa, mutta kyllä siellä nyt aika hyvin sitä on, että tuo tietysti ihan kaikki ei voi olla, että jos olla 10 000 neliöä, niin sitten mahtuisi, mutta sanotaan yleisemmin kulkevat asiat, niin löytyy ihan heti. Ja teillä on niin pitkä historia, että ne on kehittynyt varmaan se tuotteet just tämän alueen asiakaskunnan tarpeisiin, että sehän on tärkeintä, että löytyy ne oikeat osat, eikö? No kyllä, kyllä, että kyllä se aina se kysyntä niin kuin sen rakentaa niin kuin sen varastotavallas, että ja sitten kun tulee uutta mallia, niin sitten kun sitä tavaraa rupeaa menemään, niin sitten se tietysti muodostuu varastotuotteeksikin. Ja itsekin aamulla ajelin pääkaupunkiseudulta tänne Poriin, niin tuon on helppo tie, että teidän Espoon päävarastosta sitten Traelconilta, niin sieltä saadaan varmaan osat sitten tosi nopeita tänne. Kyllä ne oikein hyvin tulee, että illalla 5 kun tilaillaan, niin kyllä ne aamulla tuossa 7 sitten on, että. Ja teillä on sitten osien lisäksi niin täällä tiskin takana kunnolla osaamista varaosista, niin minkämoisella porukalla te menette? No meitä on 4 myyjää ja sitten meillä on auton kuljettaja tässä ja varastomies. Niin.
Ja tuossa kun porukalla aamukaffia juotiin, niin siellä on pitkä historia, niin teidän porukalla, että siellä on kokemusta vuosikymmenten takaa. Joo, kyllä. Että ei, kyllä on ihan hyvä tiimi, että tuntemusta löytyy asioihin. Ja sitten myymälä tässä, niin edelleen tänä päivänä, niin joka päivä ovi käy, että myymälässä käyväke. Kyllä, sillä lailla, että tietysti se vähän vaihtelee, että meillähän tietysti on paljon ulkoistettu tuota toimintaa, että toimitetaan asiakkaan paikkaa, tavaroita paljon niin kuin sillä lailla, että meillä on reittopaku tässä käytössä ja sitten tämä Porialueella on ja sitten toinen pakettiauto, millä me saadaan sitten kyllä, kun joskus tulee vähän kiiruita, niin ei yksi auto riitä. Että. Eli siellä on sitten tämä reittipaku, mikä kiertää, niin ajaako se joka päivä, joka viikko, niin jonkinmoisen peruskierroksen, millä he jakaa tavarat? Ihan joka päivä mennään, että ilmasuunnat vaihtuu, mutta joka päivä lähdetään kello 12. Eli sitten tosiaan asiakkaat saa, tästä voi sanoa maakuntaankin osat, niin mihin asti täältä osia jaellaan Porista? No mitä mä sanoisin, että jos ympyrää harpilla pistetään, niin kyllä se on semmoinen 130 kilometrin ympyrä periaatteessa tästä meiltä. Että. Ja asiakaskunnan rungon, niin se muodostaa tietenkin alan korjaamot ja sitten myös kuljetusliikkeet, jotka itse huoltaa korjaakalusta. Joo, kyllä näin on. Että niihin me toimitetaan. Ja sitten toki täältä voi hakea vaikka yhden tuulilasin pyyhkijän tuosta hyllystä. No kyllä. Tiskitä, että kauppaa tehdä. Vaikka käydä muristamassa, että ei haittaa. Niin, että Porin Trailconilla niin juttua riittää, kyllä, kun tulee tupaan. Kyllä, kahvit tarjotaan aina. Että. Se on hieno kuulla. Ja tuossa oli tosiaan varastolla, kun oltiin, niin kuulin, että siinä on lähes metsäkonepalvelu Ylianttilalle. Teidän lähetti viemään seuraavaksi tavaraa, niin me hypätään teidän Trailconin auton matkaan. Joo. Ja käydään Ylianttilalla katsoa, kuinka sinne perävaunukomponentit löytää perille. Kyllä, joo, näkee, miten toiminta tapahtuu reaaliajassa. Hyvä, kiitos Vesa. Joo, kiitti. Miikka nosteli pakettiautoon kunnon määrän perävaunun osia, niin sitä lähdetään metsäkonepalvelu Ylianttilalle seuraavaksi. Näin me tehdään. Lähdetään menemään. Mitäs Miikka sä tänne Ylianttilalle tällä kertaa toit? Perävaunun jarruosia ja lokasuojia ja muuta akselistoon liittyvää varaosaa. Ja siellä on tosiaan PPV Genuine Parts, niin eikö toi tarkoita poriksi, että se on alkuperäinen? Kyllä, alkuperäistä osaa. Ja täällä Ylianttilan hallilla viisakselisen Jyki puuperävaunun vierellä on korjaamopäällikkö Jesse, niin teillä on jonkinmoinen projekti meneillä? Joo, tämmöistä pientä kunnostusta, katsastus. Eli sinne vaihdetaan sitten komponenttia ja laitetaan paikat tikki. Juu, tämmöistä vähän jarruremonttia ja puupulttia. Te teette välillä vähän laajempiakin vaunujen kunnostuksia täällä, eikö? No juu, kyllä niitä on tehty. Onko sitten niin Trailconilta löytynyt osat? On, sieltä hyvin löytynyt, juu. Eli homma pelaa ja kärryt saadaan takas puun ajoa tuottavaan työhön. Kyllä, juu. Ja perille asti tuodaan, ettei tarvitse itse lähteä hakemaan. Homma pelaa. Juu, kyllä. Kiitos. Ja paikalle korjaamon puolelle tuli myös yrittäjä Tomi Ylianttila, niin te olette tehnyt Trailconin kanssa aika pitkää yhteistyötä. Kyllä, ihan tässä koko ajan, kun meillä tässä korjaamotoimintaa on ollut. Minkämoisia tuotteita te Trailconilta hankitte? No meillä on tehdään paljon perävaunu peruskunnostustavaraa ja hommaluonaa heidän kanssaan hienosti, että tilataan koko paketti aina, kun tuommoinen perävaunukin korjataan, niin me yleensä otetaan kaikki pyörät ja kaikki pois ja kaikki uutta ja heille tilataan, he tuovat meille komiasti tavarat kaikki tähän heti. Seuraavana päivänä on tavarat meillä, mitä tarvitaan. Ja teillä on melkoinen määrä tosiaan näitä puutavara-autoyhdistelmiä ja muuta kalustoa, niin kuinka sitten autopuoli tulee sinne niin kuorma-autoihin osia Trailconilta? Kyllä, juu, ihan yhtä lailla tilataan tavara siitä, että homma luonaa niin hienosti. Hyvä, kiitos. Tämä
Toimittaja Tero oli viikolla Virossa autotoimittajien vauhdikkaassa reissussa, missä poikettiin myös mielenkiintoisessa automuseossa. Nyt on vuorossa hyviä uutisten matkailuvinkit. Tultiin nimittäin tänne Turbaan 50 kilometriä Tallinnasta etelään, jolla Viron moottoriurheilumuseossa Momussa. Täällä on takana olevaa vanhaa voimalaitoskiinteistöä tehty useisiin kerroksiin ja useisiin halleihin niin esille. Kaikki, mitä Viro moottoriurheilussa on tapahtunut suurin piirtein ja mitä säilynyt on. Siellä on nimittäin neuvostoajaltakin erittäin mielenkiintoisia moottoripyöriä ja myös sitä edeltävältä ajalta, mutta myös nykyiseltä ajalta. Kaikenlaista ralliautoa, pikavenettä, edellä mainittuja moottoripyöriä ja on myös kaikenlaisia moottoreita ja muita keksintöjä ja tietenkin myös siviili- ja sotilaspuolen kamppeita. Rata- ja ralliautojen lisäksi täällä on nähtävillä myös rataluokan kilpaveneitä sekä etenkin mielenkiintoisena Estonia Formula-tallin tuotteita ja autoja vuosikymmenten ajalta. Tähän taisi ollakin jossain vaiheessa Euroopan suurimpia formuloiden valmistajia. Koska kyseessä on Viroja eletty jossain vaiheessa äärimmäisessä niukkuudessa, niin täällä kyllä tulee esille tämä ihmisen kekseliäisyys ja miten pienestä voidaan tehdä erilaisia tuotteita, mutta myös se, että vaikka on eletty niukkuudessa, niin on silti kisaa ajettu ja mitä ihmeellisimmillä laitteilla. Täällä on myös itse tehtyjä kirppuja ja etenkin yksi venäläisvalmisteinen mönkiä ja käydäänkin katsomassa sitä tuossa sisällä. Tällainen neuvostovalmisteinen Jim 350 kaksitahtikone 80-luvun puolivälistä ja täällä on kaksitahtikone takaveto ja sitten löytyy kaikenlaisia alennusvaihteita ja hidasajoa ja erikoisosaamista kaikenlaisille. En osaa sen paremmin sanoa, mutta täällä on ihan ulosotot ja kaikki perässä. Ja käsistään käteville täällä on sitten näitä omatekoisia kartteja. Tässä meillä on Samaran kone laitettu tuonne taakse ja itse tehty putkirunko. Ja sitten vieressä meillä on tällä rehdillä ladan tekniikalla tehty putkihässäkkä. Tämä on kätevästi tässä jalkatilassa tämä moottori tässä näin. Ja koppahan on tietenkin aina iskun kestävää peltiä ja muutenkin tällainen vähän erikoisempi rakenne, mutta näitähän tässä riittää. Täällä on tämänkin näköistä kampetta. Tänne kannattaa tosiaan tulla. Tää on tälleen talviaika auki nyt vaan viikonloppuisin, eli 10-16. Ja täällä on se hieno puoli, että täällä on mahdollista saada opastuskierroksia myös suomen kielellä, ja mehän päästiin siitä nauttimaan tuossa oikein. Mahtava kierros olikin kaiken puolin, ja laitetaan linkki tuonne nettisivuille. Kannattaa tulla. Tää on tosiaan 50 kilometriä tuosta Tallinnasta alaspäin ja tänne Pärnun suuntaan, kun lähdetään. Niin oikein hieno paikka. Tervetuloa. Otetaan tähän väliin mainostauko ja minä pyöräilen sillä välin kohti seuraavaa uutisjuontolokaatiota. Moi taas täältä Sotkamosta, missä uutisstudion paikka vaihtuu teeman mukaan. Tuossa takanani on tasokas hotelli Aateli, mikä on hyvä esimerkki siitä, miten täällä matkailuun panostetaan. Eli täällä on Aatelin lisärakennuksia juuri valmistunut ja koko ajan uutta suunnitellaan. Ja kun jotain rakennetaan, niin ainahan tarvitaan koneita pohjatöiden ja muun tekoon, joten nyt onkin vuorossa maan rakennusalan hyviä uutisia. Suuntaporaus on viisas työmenetelmä putkien ja kaapeleiden vetoon maan alle ilman auki kaivamista. Käydään Savon sydämessä katsomassa, miten poraaminen siellä sujuu. Tultiin aina iloiseen Kuopioon ja Petosen asuntoalueelle ja täällä on Varpaisjärven maansiirto ja vesitekniikka hommissa. Niin minkäsmoinen projekti, Jorma, teillä on käynnissä? Me tehdään kuituprojektia nyt, on tehty koulutusta lähtien palolle rakennetta Enersensen aliurakoitsijana niin kuituverkko. Ja sitä hommaa tänä päivänä varmaan riittää? No sitä on tänä kesänä ollut aina kiinni ja nähtävästi on vielä ekspysäpys tässä Kuopio-alueella vielä tiedossa. Kuinkas VMSV, niin kuinka laajaa urakointia teillä on, mitä kaikkea te touhutte? No me rakennetaan perinteistä kunnallistekniikkaa, putkilinjoja, onko joku puistakin tehty tuossa välillä. Tämä kuituprojekti tuli sitten uutena hampana tähän ja on kokeiltu välillä tuota sähköverkokin rakentamista, mutta se on jäänyt joku vuosi sitten pois. Eli hyvin laajaa urakointia. Te toimitte
ilmeisesti koko maan alueella. Kyllä toimitaan ympäri Suomessa, niin tehdä kolmosen sisäpuolella ei ole vielä mennyt. Minkä monen kesäsesonki oli? Nyt on kumminkin kelit jatkunut melko lämpöisenä tänne lokakuun melkein puoliväliin. Niin onko ollut hommaa riittävästi? On meillä ollut täysin. Kesäkausi on ollut hyvä, mutta talvista ei ja te olette tällä kaudella aloittanut uutena hommana tämän suuntaporaamisen tämän kuituhommassa? Kyllä vaan. Keväällä toivon uusi linkka, uusi tehdä ennen. Sitä nyt on kesäpässä harjoitellut. Ja sehän on tekniikkana hyvin erilaista kuin kaivinkoneen käyttö, niin onko pojat päässyt kiinni ajamiseen? Kyllä ne on oppinut sen jo niin hyvin, että kyllä ne pärjää siihen. Ja täälläkin ollaan, voi sanoa, idyllisellä, hienolla asuntoalueella. Että täällä on puita tien varressa ja muuta, nätit puutarhat, niin se on aika mukava asukkaille, kun ei tarvitse kaivinkoneella repiä joka paikka auki. Kyllä asukkaat on ollut tyytyväisiä sinänsä. Tässä ei jää kuin se pieni reikä tuohon maan pinnalle, kun otetaan tuon putkiseltä ylös ja siihen sitten tehdään pistämään sitä puutuverkkoa. Se on todella tyytyväisiä. Äsken huomasi, kun mennään tuon pyörätien alta, niin noin nuorison tuohon jättämät sähköpotkulaudakin, niin nekään ei häiriintynyt, vaan seisoi ihan nätisti paikalla, kun pora meni niiden alta. Joo, kyllä ne on. Siinä paljon perityttä. Kuinka sitten tuon Vermeerin kanssa, niin sen kanssa on päästy tosiaan teknisesti ihan hyvin matka? Kyllä on. Ei ole ollut mitään suurempia ongelmia, mitä toivottavasti. Joku anturi on mennyt. Ja se on silti aika nopea, että tässäkin etenee, niin tämä on ilmeisen pitkä veto, mikä kiertää tämä asuntoalueen, niin tuossa mennään tuollaisia varmaan 100 metrin pätkiä kerralla. Siinä pitää karpsia olla tosiaan, siitä päästään 100 metriä, jos ei kiviä ole sitten, jos joudutaan joku kivi ottamaan korttiin välillä, niin pidä tämä hyvin saada. Ja tuossakin kun katsoo, niin tuon koko pyöräautotien reuna, niin se on hienoa isoa puustoa, niin siinä puusto jää pystyyn, vaikka vedetään verkkoa alle. Päästään poraamaan sen puitten alimuseen, mitä mennä sillä merisyvyydessä niin silloin se ei tuhoudu lopuun. Sitten juuret kaivetaan tuosta vierestä, niin nämä puuttuu kaikki tämmöistä. Ja siinä saa hetken odotella, niin kuin koivukuja on saman näköinen. Että kyllä, se on juuri sitä. Ottaa ympäristön huomioon ja kumminkin sitten, niin kuin sanoit, niin asiakastyytyväisyyttä ja varmaan nopeeta. Kyllä, se on kohtuullisen. Ei tietysti kaivua voita, mutta niin siihen näin, että ei tarvitse korjata jälkeen sitten. Kaikki jää suunnilleen saman ennallisen kuntoon, mutta siinä koetetaan. Ja tässäkin kun mennään, niin ei tarvitse liikennettä katkaista, niin sekin on hyvä, että ei tarvitse tehdä kiertoreittiä. Autoilijat tuskin edes huomaa, että olette hommissa. Ei oikeastaan huomaa. Ja täällä vaikka tosiaan todettiin, että on ollut lämpöiset kelit, mutta kyllä nyt tuolta Kallavedeltä puhaltaa jo melko vilunen tuuli, niin täällä rupeaa olemaan kelit sen oloset, että syksy on ihan oikeasti alkanut ja kohta on talvi, niin mitä luulet, kauanko tuota suntaporaamista pystyy tekemään? Minä veikkaan, että se 2-3 viikkoa tässä vielä ja sen jälkeen, kun rupeaa sitä lunta olemaan sitten 10 senttiä ja pakkasta yli 5 asteen, niin sitten se on hyvä matalopetta ja sitä on talvitella. Mutta sitten pian on taas kevät, niin saa Vermeerin laulamaan. No niin, toukokuussa on hyvä, ei varmasti, jos on lämmittävä jopa. Mutta tää oli hieno homma, että uutta teknologiaa otettu Savos jälleen käyttöön, ei muuta kuin tsemppiä poraamiseen. Kiitoksia. Murskien ja seulojen kulutus- ja varaosat saat Kivisammolta. Nyt muuten ihan yhden luukun taktiikalla Tampereelta. Me tultiin tuttuun paikkaan Tampereelle. Tampereen tie 444 on osoite ja talo on monille tuttu, varsinkin maanrakennusalan ihmisille, niin tässä välittömässä läheisyydessä Helsingin moottoritielle. Ja tässä on heinäkuusta asti toiminut Kivisampo Oy ja Kivisampo on keskittänyt heidän varaosa- ja kulutusosapalveluitaan tänne Tampereelle. Ja mehän mennään vähän kuuntelemaan, että mitä kaikkea täältä löytyy. Saavuttiin Tampereelle ja tutulle tontille ja täällä on tuttuja mieheäkin. Morjes Juha. Morjesta, morjesta. Kivisampo on ollut nyt hetken aikaa tässä Tampereella. Teidän varaosat ja kulutusosat saa kätevästi tästä keskeiseltä paikalta, niin kerropa vähän missä ollaan ja minkälaisia palveluita teillä on täällä. Me ollaan tässä Helsinki-Tampereen muuttotietien varressa, Tampereen tie 444. Monelle
asiakkaalle tutuissa paikoissa niin sanotut entiset vihurin tilat löytyy tästä. Ja tosiaan heinäkuun alusta tultiin tänne Kivisammon puitteissa ja täältä löytyy murskainten vara- ja kulutusosat, seulaverkkotuotanto, seulaverkkojen myynti ja tässä kun vuosi kuluu eteenpäin, niin meidän vuokrakoneetkin on saatavilla täältä. Ja onko tosiaan nyt niin jatkossa, että mennään yhden luukun taktiikalla, eli kaikki tavarat saa samasta paikasta? Kyllä, se on meidän nyt se ykkösjuttu tässä, että yhden luukun taktiikalla täältä löytyy niin seulaverkot kuin murskainten vara- ja kulutusosat. Yhden luukun takaa. Ja jos mietitään tämän päivän tilannetta tuolla murskapuolella, niin teillä löytyy niin kivipuolelle kuin kierrätyspuolelle koneita, varaosia, kulutusosia, niin minkälainen menekki sillä puolella tällä hetkellä? Kyllä tällä hetkellä niin kuin kaikkialla muuallakin taloudessa niin on ollut semmoinen pieni taantuma, mutta selkeästi piristymisen merkkejä on nyt näkynyt kesän jälkeen. Monet asiakkaat on ikään kuin palannut. Ja näkymät on paljon paremmat kuin vuosi sitten. Sä mainittis tuossa äsken seulaverkot, niin ne on ilmeisesti ihan uusinta uutta teillä. Joo, eli me lähdettiin Sarangon Antin kanssa pystyttämään tuota meidän omaa seulaverkkotuotantoa tuohon noin. Ja se on nyt meillä uusi aluevaltaus, että saa seulaverkkoja meidän kautta. Ja se tukee jo hyvin tätä meidän muuta vara- ja kulutusosan markkinaa tässä. Ja Sarangon Anttihan on tuttu nimi ja pitkä kokemus alalta. Kyllä vaan. Saranko on ollut toistakymmentä vuotta alalla ja tuttu mies ja tuttua hyvää laatua saa nykyään meidän kautta. Se on hieno homma kuulla ja mehän lähdetään katsoa, jos me saataisiin Antti vielä tähän haastatteluun. Mä veikkaan, että se on tuolla tuotantopuolella. Kyllä, näin tehdään. Kiitoksia. Kiitos. Ja Sarango Anttihan löytyi täältä varaston puolelta ja totta kai seulaverkkojen kimpusta. Morjes Antti. Morjesta. Sulla on pitkä kokemus näistä seulaverkkopuolelta. Joo, mä oon yli 20 vuotta nyt näiden verkkojen kanssa pelannut. Mä kuulin, että kesätöihin lähit 2004 ja samalla tiellä. Kyllä, sama homma jatkuu edelleen. Sarango on tuttu merkki tässä verkkopuolella ja se on nyt Kivisammon valikoimassa, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? Tehdään tiiviisti yhteistyötä Kivisammon kanssa ja myydään heidän kulutusosien ohessa sitten seulaverkkoja. Valmistus tapahtuu tässä Sääksjärvellä Lempäälässä. Eli kaikki tehdään täällä sitten valmiiksi ja myyntiin. Kyllä. Ja varmasti asiakkaankin kannalta helpompi nyt, kun se saa kaikki yhdestä paikkaa. No, se oli meidän niin kuin yksi tavoite tässä, että pyritään tarjoamaan kaikki se, mitä asiakkaat tarvitsee, niin yhdeltä luukulta. Ja toi seulaverkkohan on kokonaisuutena melko yksinkertainen tuote ja ei välttämättä mikään kallein varaosa, mutta ehkä kuitenkin se tärkein. Kyllä, se on oleellinen, että se on kudottu oikein, se kestää, se on meidän tehtaalla tehty oikein, että se sopii asiakkaalle koneeseen paikalle ja että se kiristyy sinne seulaan oikein. Kuinka usein seulaverkot pitää koneeseen vaihtaa? Tai onko siinä joku aikamäärä? Tai? No ei ole mitään semmoista tiettyä aikamäärättä, että miten se riippuu niin paljon siitä, että minkälaista materiaalia siihen syötetään kiven kovuudesta ja syötteen koosta, mutta kyllähän noin 2-4 viikkoa lienee semmoinen tavallinen vaihtoaika. Ja uudet verkot saa nyt teiltä täältä kätevästi Tampereelta? Kyllä, tarvittaessa vaikka samana päivänä. Selvä. Kiitoksia paljon haastattelusta. Yes, kiitos. Suomen Telakone julkisti tällä viikolla Finbuilt-messuilla todella mielenkiintoisen uuden maahantuontiedustuksen. Käydään katsomassa, mikä maanrakennuskoneen merkki onkaan kyseessä. Helsingin messukeskuksessa järjestettiin tällä viikolla kansainvälinen rakentamisen ja talotekniikan näyttely Finbuilt, mikä on kerännyt todella laajasti alan toimijoita esittelemään ihan uusimpia teknologioita rakentamiseen ja talotekniikan saralle, mutta lisäksi täältä löytyy myös ihan mielenkiintoinen kattaus erilaisia työkoneita, mitä tietenkin rakennustyömällä tarvitaan ja monessa muussa, niin käydään katsoa, mitä uutta ja mielenkiintoista täällä on tarjolla. Ja Finsiirtogroupin osastolta löytyy ihan kaikki laitteet, varsinkin nostamiseen ja tietenkin myös maarakentamiseen ja kiinteistöpuolelle. Ja osaston todella kova uutinen on se, että Suomen Telakone on aloittanut Veikorin pyöräkuormaajien maahantuonnin. Eikö näin ole, Miikka? Kyllä, tervetuloa osastolle. Ja tosiaan saatiin valikoimiin hieno lisä. Meiltä on puuttunut tämä alle 10 tonnin pyöräkuormaaja.
valikoimista. Ja nyt saatiin Veikkurin valikoimi, ollaan sit tosi innoissaan. Nyt on kova tuote niin kuin pienemmänpää pyöräkuormaa. Eli sehän sopii niin kuin nenäpäähän siihen, kun katsoo Hyundai pyöräkonemallistoa. Eikö se just ole pienimmät Hyundaiset tuossa 10 tonnin hujakoilla? On. Meillä lähtee 10 tonnista noin 40 tonnisen pyöräkuormaan. Ja tämä Veikkuri tuli sinne 10 tonnin alle koneeksi. Niin. Eli nyt asiakkaille löytyy sitten ihan kaikki pyöräkuormaa ja koko luokka. Kyllä, kyllä. Ja nimenomaan nyt tuleva talveen varten vielä saadaan, jos oikein nopeasti tekee kauppaa, niin saadaan tälle palvellekin toiminnan. Ja sitten tuolla Veikkurin logon alla lukee Atlas Weyhausen, ja Atlashan on niin kuin voi sanoa legendaarinen merkki ainakin vanhempien maanrakentajien mielissä, niin tämä on täysin saksalainen kone edelleen. Kyllä. Kone valmistetaan Saksassa ihan samalla tehtaalla, missä on 70-luvulla asti tehty. Atlas nimellä 2015 on ottanut uuden tuotenimen Veikkuri käyttöön, mutta on ihan sama kuin vanha Atlas. Ja te kävitte hiljattain siellä tehtaalla kattoon, niin työstökoneet ei varmaan enää ollut 70-luvulta. Et oliko tehdas moderni? Kyllä tehdas on moderni ja koko ajan modernisoidaan. Ja saattaa itse asiassa olla, että vanhimmat koneet on aika vanhoja, että eihän metallityöstökoneet mene miksikään. Mutta on moderni uuden aikana tehdas. Ja tuote on ihan maailmanluokan, sanotaanko tietenkin saksalaista laatua, niin mikä Veikkurin pyöräkuormaa, jos kun te olette siihen tekniikkaan tutustunut, niin mitä siinä on sellaista, niin erityisen hyvä? Kyllähän se on nimenomaan se luotettavuus, laatu. Pystytään niin kuin takaamaan luotettava jälkimarkkina sillä, että me tiedetään tuotteet, tiedetään varaosasaannit, käytetään vähän konemallista riippuen Janmarin, Kubotan tai Deltsin moottoreita. Ja tuote on sanalla laadukas. Kuinka sitten myynti, niin se tapahtuu Suomen Telakoneen kautta? Kyllä. Myynti tapahtuu Suomen Telakoneen sekä Telakoneen sisaryritysten Finsiron ja Simerin kautta. Plus sitten, että meidän jälkimarkkinaan toiminnat pystytään käyttämään koko Finsiron Groupin verkostoa. Eli huolto, varaosat, palvelu onnistuu ihan ympäri Suomen. Kuinka sitten nyt, niin täällä on tämä esittelykone messuulla. Tämä on joku 5 tonnin kone. Tämä on noin 5,5 tonninen kone. Eli menee siihen nimenomaan tähän kiinteistöhuolto lumikoneluokkaan äärettömän hyvin. Konethan on tosi hyvin varusteltu. 40 nopeus, 50 nopeus, kun on mahdollinen tiettyihin malleihin. Tasausvarasto lukot, 100% lukot sekä eteen että taakse, ilmastointi, kallistuva keskirunkonivel. Kone on tosi hyvillä varusteilla pystytään myymään ja kuitenkin kilpailukykyiseen hintaan. Ja telakone tunnetaan siitä, että Humppilas on ihan oikeasti koneita pihassa, niin löytyykö sieltä Veikkureita jatkorivistä? Kyllä tulee löytymään. Tällä hetkellä on yksi kappale, mutta lupaan, että lisää on tulossa. Saadaan tässä tilauksia sisällä vähän eri kokoluokista. Onko tämä Finbuildis esittelyssä oleva kone, niin onko tämä jo myyty vai jääkö tämä teillä demokoneeksi? No sanotaan näin, että kaupat on sovittu jo useammankin asiakkaan kanssa, mutta toistaiseksi kone on vielä meidän käytössä. Nyt nopeasti kun pääsee koeamaan, mutta saadaan koneita lisää, että ei varmasti jää koe jostakin. Eli nyt kun mennään lumikautta kohti ja muuta, niin teillä on pihassa sitten Veikkureita myös niihin hommiin. Kyllä tulee olemaan. Mitäs sitten näihin tietenkin tarvitaan kaikki lisälaitteet, niin eikö niitäkin saa Humppilasta? Niitä saa Humppilasta myös. Joo. Mitäs sitten itse tämä näyttely Finbuildiin, niin tässä on muutama päivä viikkoa menty, niin kuinka Finsiirto Groupin kannalta kokonaisuutena, niin minkä monen tapahtuma? Tapahtuma on ollut hyvä. Tiistaipäivä oli rauhallinen, nyt on 2 päivää ollut ihan kivasti asiakkaita. Ja kun puhutaan ammattimessuista, niin tietysti asiakasmäärä on ehkä rajallinen verrattuna moneen muuhun messuun, mutta ne on ammattiostajia, mitä tulee tarpeeseen hakemaan tavaraa. On kiva nähdä, että on ihmisiä näin paljon liikkeellä, vaikka nyt on puhuttu, että rakennusalalla ei kovin hyvin mene. Näillä messuilla se ei ehkä ihan näytä siltä. Joo, se oli ihan positiivinen yllätys, kun tuossa kun käytäviä kiersi ja katteli, niin ekanakin näyttelijäsettelijöiden määrää, sitten paljon täällä oli ihmisiä ja siellä oltiin ihan niin kuin uskoa elämään täynnä. Kyllä, juurikin näin. Kyllä meillä on ainakin vahva usko, että tämä talvi nyt on mikä on, mutta ensi keväänä niin me luotetaan siihen, että maailma lähtee taas palautumaan vähän niin kuin vanhaan normaaliin. Ja nyt ei haittaa, vaikka tulee sitten kunnon talvikin ja lunta ihan koko maa täyteen, koska niin Veikkuri ja Veikkuri, eikö? Sitähän me toivotaan oikein.
ja sitten alkaa jo kevät ja tämä maanrakentamisen puumi ja huindaita kentälle töihin. Tääpä, ja niitä on varastossa yhtäläisesti. Mutta onnittelut uudelle edustukselle, niin kiitos. Saksalaista laatua niin kiitos. Jatkossa. Ja tervetuloa Humppilaan tutustumaan itse tuotteeseen. Ja sinne on helppo tulla, koska Humppilaan vie kaikki tiet. Kyllä, juurikin näin. Kiitos. Kiitoksia. KH-koneet Groupin jälleenmyyjä JL Machine laajentaa Oulussa toimitilojaan ja mehän käytiin katsomassa, missä vaiheessa mennään. JL Machine on KH-koneet Groupin jälleenmyyjä täällä Oulussa, Lapissa ja Kainuussa. Ja me kuultiin vähän huhuja, että täällä olisi tiloja vähän laajennuksen alla, niin mehän mennään nyt ottaen Laurilla ja Jaakko haastattelua ja kysellä, että missä mennään. Me saavuttiin pohjoisen kiertueella Ouluun ja tultiin JL Machinelle moikkaamaan Laurilla ja Jaakkoon. Morjens. Moro, moro. Hei, puhuttiin tuossa oikeilla konepäivillä keväällä, että te meinaatte vähän laajentaa täällä ja tuossa taustalla on jo aika pitkällä uudet tilat, niin minkälaiset lisätilat teille tulee? Joo, kyllä. Tässä nyt on pitkään suunnittelun tuloksena tuota projektia saatu eteenpäin, että huolto- ja korjaamotilaa tulee tuota reilu parisattaa neliötä tuohon, että korkeutta ihan hyvin kanssa, että saadaan isompiakin koneita sisään. Ja huollon tuota tiloja parannetta. Siellä on jo lattiat valettu ja seinät on pystyssä, niin ihan hyvään aikaan tässä ennen kuin lähdetään talveen kohti. Joo, kyllä tässä saataisiin vielä lämpöjä päälle ennen kuin pakkaset tulee kovemmin. Että vielä on vähän palamatkaa siihen matkaa, mutta tuota, joskus se siitä vielä tulisi. Koska on tarkoitus viettää niin sanotusti harjakaisi? Onko ollut vielä puhetta? No ei ole ihan, harjakaisethan on pietty, että harjakorkeus on, mutta tuota, en tiedä, voi olla, että ihan vuoden vaihteeseen saada tiloja täysin käyttöön, mutta kyllä siinä talven aikana. Nämä lisätilat on tärkeä asia teille tässä niin kuin Oulun alueella, eli teillähän on Oulua, Lappia ja Kainuuta tässä teidän alueella, niin saatte koneita huoltoon, varusteluun ja kaiken varaosat sun muut tuotuu tänne, niin se on aika hyvä juttu. Kyllä siinä on, että tietenkin kenttähuoltoa tehdään paljon ja muuta, mutta tarvitaan sitä hallitilla ja hallinsalta kanssa touhutaan ja varustellaan ja saadaan yhteen pihaan kaikki siinä, että on ollut vähän erillään, niin nyt helpottaa. Ja me ollaan Ruskossa, eli tämähän on tällainen maanrakennuskaupan keskittymä, niin paikkanahan tämä on hyvä, niin nyt saadaan vanhoihin tiloihin lisää uutta. Kyllä. Kuinka jos puhutaan vähän kone kaupan tilanteesta ja tästä nyt kun lähdetään kohti talvea, niin totta kai varmaan kiinteistöhuoltopuolen koneita on jo jonkun verran myytykin, mutta onko vielä saatavissa koneita, jos tarvii, koska lumethan tulee ihan justi. Kyllä vielä saatavissa on, että kauppaa on jonkun verran päästy tekemään tässä onneksi syksypuoleen, mutta vielä on tavaraa toimitettavissa. Ja Kramerihan on hyvä ja miksi Lyngbykin olisi hyvä vaihtoehto nyt, koska olettaisiin, että sitten kun sitä lunta tulee, niin sitä tulee aika reilusti. Kyllä, kyllä. Näin on. Konneita löytyy. Kiitoksia haastattelussa. Me toivotetaan hyvää loppuvuotta ja onnittelut näistä uusista tiloista, vaikka ne ei ihan valmiit vielä ole, mutta pian päästään ruuvaan näissä. Kiitos. Maanrakennuslopakko urakoi monipuolisesti Oulun seudulla. Kun kalustoa päivitettiin, niin vanhat myytiin pois Maatorin kautta. Me tultiin Ouluun tänne Linnanmaalle ja häiritsemään Lopakan Tonin työpäivää. Morjes, Toni. Moro, moro. Teillä on täällä urakka kesken ja toimittaja sitten tulee sekoittaa. No joo, koitetaan vääntää viimeisiä, että saadaan liikenteet auki. Maanrakennuslopakka toimii tässä Oulun alueella pääosin, niin minkälaisia urakoita ja minkälaisella kalustolla te teette? No pääsäännöllisesti me tehdään pohjojen rakentamista ja teitä ja asuntoalueita ja talvet kunnossapitoa. Ja kaivinkonekantaa on kymmenkunta konetta ja pyöräkoneita 6 ja sitten 3 kasettiautoa ja koukkuauto siinä maa-ajoissa. Ja niistä kasettiautoista päästäänkin aiheeseen Maatori, eli Karjalaisen Pekan kanssa olette tehneet jonkin verran kauppaa, ilmeisesti vaihdettu näitä kasetteja vähän uusia ja vanhaa kalustoa laitettu eteenpäin. Joo. Maatorin kautta. Kyllä me Maatorin kautta myytiin nyt taas 4 autoa, 5 autoa, kaikki mitkä päivitettiin, niin myytiin Maatorin kautta, että ihan toimiva. Mitenkään homma tuo Pekan kanssa sujunut? Pekan kanssa on sujunut ihan hyvin, kun on tuntenut se
pienestä asti ja kauppa on tehty siitä asti, kun firmakin perustettu. Että Pekka on vaihdellut firmaa ja sen mukana on myöskin tehty kauppaa aina siellä. Kuinka toi maatorin konsepti sopii teille? Eli pääsitte varmaan niin kuin järkevällä hintaa vanhasta kalustosta eroon. No joo, maatorihan toimii sillä lailla hyvin, että päästään sillä hinnalla, mikä itse halutaan siitä, eikä sillä hinnalla, mikä myyjä sanoo siitä. Että se on sitten oma asia, että myykö vai eikö. Ja varmaan kalustoa päivitettäisiin, niin tällä hetkellä niin varmaan se raha on paras vaihdonväline, kun lähdetään uutta hankkeen. Kyllä se vuottaa paljon se uuden hintaa ja sitten paremman hinnan saako sen myy itse, eikä anna vaihtaa. Jää se väliraha itselle. Näin, se on oikein. Ja tänä päivänä, niin jos otetaan tästä Oulun alueelta, niin kuinka teillä on urakkaa piisannut? No kyllä meillä on kalenteri täys, että jos saadaan tälle kesälle, onko tämä enää kesä, tehtyä kaikki, niin tosi hyvä on. Ja talvellekin siinä on jo hommaa ja paljon hommaa, mitä ei ole vielä edes aloitettu. Ja sittenhän ensi kesälle siirtyy tosi paljon noista tierakentamisesta niin pinnat ja muut, että siellä on niin pyöräalusta sitten jo käytännössä koko kesällä jo myyty, niin kuin, että niitä ei paljon enää muualle pysty laittamaan. Tämä on hyviä uutisia. Tätä on niin. kiva kuulla tällaisia uutisia. Ja tämä Pohjois-Suomi ja Pohjois-Pohjanmaa, niin täällä jatkuvasti kehitetään ja rakennetaan. Ja tämä on elävää seutua. No joo, kylläkään täällä on niin kauan kuin minä muistan, niin on rakennettu koko ajan. Nämäkin tiet on rakennettu jo monta kertaa. Niin tehdään se, mikä tänä vuonna tehdään, niin 10 vuoden päästä saneerattaa. Eihän se ole sen kummempaa. Me kiitetään Toni haastattelusta ja päästetään sinut takaisin töihin. Joo, niin, eikö työn ilo? Kiitos. Hienoa, että maanrakennushommia riittää. Nyt käydään hetki mainostauolla, mutta pian taas nähdään. Miika Varustikaupassa, morjesta. Meillä on semmoinen tilanne, että talvilaitteet myydään nyt. Ja nyt ollaan kovaa vauhtia saamassa uusia työlaitteita meidän hienoon varastoon. Meiltä löytyy 3-4 erilaista auraa siihen ja sitten löytyy heittävää ja telahiekotinta ihan perinteiseen hiekotushommaan. Lumikauhat totta kai siihen lumakuormaukseen ja muuhun. Tuu hakee omas. Ja tervetuloa vielä hetkeksi seuraan tänne Sotkamoon, mistä on ollut mukava juontaa lähetystä raikkaassa ulkoilmassa. Tän viikon lähetys alkaa olla maalissa ja olihan jälleen Paketin ammattilehden toimittajat kasailleet maakuntamatkoillaan. Jos sulla on mielenkiintoinen uutisaihe mielessä, niin kannattaa olla yhteydessä soittelemalla numeroon 050-412-9030 tai laittaa mailia janne.jokela@ammattilehti.fi. Nyt kun hyvät uutiset on katseltu, niin siirrytään nauttimaan raikkaasta ulkoilmasta ennen lumien maahan tuloa. Eli oikein hyvää viikonloppua kaikille ja ensi viikon hyviin uutisiin. Moikka!